Veikkausliigaottelu VPS Jaro päättyi täällä Hietalahdessa 2-1 tulokseen, tällä kertaa VPS:n voittoon näissä derbyissä. Aleksi Jeremenko, Jaro spelare väldigt bra hela matchen men ingen poäng. Vad tänker du om själv? Nej, det är inte första match, det är just trenden sista 6-7 matcher som vi spelar, vi försöker spela och försöker skaffa chanser. Men det är det som saknas, till exempel sådana situationer, hur vi fick andra mål, VPS-laget mål, så att onödigt hörna, leka där i hörna, Walter Mohr. Så kommer hörna som ska inte vara hörna. Kommer hörna så nicka han från kanske från hörna av straffområdet tillbaka. Så bollen i luften, 3 sekunder, så nicka tillbaka dit till framstolpen. Och så det var massor av våra spelare, och sen kommer Lahti aggressivt, hoppa, vilja laga mål och laga mål. Första halvlek, David kommer igenom, så lyfter över till backstolpen. Silimpa är bort helt och hållet. Så står Denis och väntar när bollen kommer till panna istället för en falla boll. Samma som Lahti, aggressivt. Sergej andra halvlek kommer, lyfter tillbaka med vänster fot. Reginaldo som 193 väntar att bollen kommer till huvudet. 2 skillnad. Så ifall när vi fick bollen så Lahti gick att laga mål. Liksom massa med spelare, aggressivt laga mål. Vi har ingen spelare kring, bara att springa mot boll, hoppa och så nicka in i tom mål från 5 meter. Så vi gör inte det. Tyvärr så det är trenden, så vi är inte tillräckligt aggressiva i sista, just det tredje. Så, och inte beslutsamma. Annars det fungerar. Samma sak första mål. Enström bara lång boll, sparka bort eftersom han var under press. Det är fight. Han vinner duell, blunda, skjuta. That's it. Indigo. Så att det är det som vi saknar. Lite beslutsamhet och lite aggressivitet i sista tredje. Petri Vuorinen, VPS on ollut kovassa puristuksessa, kovassa paineessa tässä monessa matsissa ja myös tässä. Oliko tässä se, että tehtiin se, mikä tarvittiin? No ei se nyt ihan niin ole, mutta Jaro pelaa mun mielestä hyvää futista ja kaikki kunnia sille. Ja me tiedettiin, että kuinka hyviä ne on, ja saatiin onnekkaasti se eka maali siinä ekalla puolella, mikä tietysti auttoi meitä. Ja se oli ehkä eka asia. Ja sitten kiitos pelaajille siitä, että me tehtiin muutos ekalla, joka jatkui tokalla. Ei olla harjoiteltu ollenkaan, mutta tehtiin jo ekalla muutos ja pelattiin 5 alakerralla ja 4 keskikenttä, 1 hyökkääjä. Ja sillä me jatkettiin tokallakin puoliajalla. Ja puoliajalla saatiin käytyä läpi muutama juttu ja mä koin, että se ekana ekan puoliajan perusteella, se mitä siinä alussa tapahtui, niin se muutos oli tässä pelissä niin kuin oman ajatukseni mukaan niin kuin pakollinen, ettei ne pääse laidolta niin helposti, ja sitten me saadaan sinne keskustaan isot äijät, kun ne keskittää ja sitä palloa tulee sinne koko ajan, niin se haluttiin niin kuin vahvemmaksi se puolustaminen sinne keskellä, ja siitä kiitos pelaajille, jopa Juho Mäkelä pelasi koko pelin vasenta laita keskikenttää, ja se kertoo aika paljon meidän joukkueessa tällä hetkellä, että mitä me ollaan valmiita tekemään joukkueen eteen. Että se voi olla se, että me päästään sinne boksiin, että mitä me ollaan valmiita uhraamaan. Ja se, mitä Juhokin teki sitten siinä pelissä, niin pelasi vasenta keskikenttää. Ja siitä mä oon niin kuin tosi ylpeä, että jätkät niin kuin oikeasti nyt niin kuin tahtotila on kova. Ja mä uskon, että se, tai tiedän oikeastaan, että se jatkuu loppuun saakka, ja näin me tehdään se. No niin, mitäs tiedotusvälineet? Onko jotakin kysymistä? Ja, Petri, er spelplan då var inte riktigt den här som vi såg. Att ni skulle försvara djupt och slå på snabba kontringar. Var det tanken? Eller? No, joo, no vi pressade ju inte uppifrån som vi har gjort i vissa matcher nu. Vi kom nu ner och vi visste. Ja, var det sitt HJK och Jaro och sen här sitt en annan Jaro-match här. Eller 3 andra också sa att jag visste hur de har gjort och hur andra lag har gjort. Och de har slagit in mycket inlägg och jag har nu oftast, vi kör inte samma hela tiden, att jag har nu plan B där i bakfickan och till och med C emellanåt, och därför ändrar vi om i första, och om jag ser att det ser ut likadant som HJK försvarar, så HJK har tur att de fick
kryss i den matchen tyckte för att de var alldeles för lediga och jag ville inte, eller jag ville inte att det skulle se ut så en hel match. Sen visste jag också att tempo brukar oftast bli lägre i andra, att det är mycket matcher för alla nu och då ska vi vara täta. Och sen i andra halvlek när vi gjorde så slapp vi också från mittfältet, eller mittfältarna slapp och kontra ganska snabbt och vi skulle ha haft chanser att göra mål eller åtminstone skapa bättre målchanser i andra i och med vad som händer i andra. Det här som var på pappret från början, 4-4-2. Vad är en risk med tanken till ha både Klenon och Mäkelä, eller vad är meningen att någon av dem skulle släpa efter? Det var nog meningen att Mäkelä skulle vara under honom. Så det blir mer kanske 4-4-1-1 och Mäkelä skulle vara där under honom. Och sen jag vill också se vad Jaro gör i början, att lyfter de upp backarna eller inte och så se lite på honom. Lisää. Mikä se on Ville Koskimaan tilanne? Hän tuli jääpussi. Siihen tuli vissiin kyynärpäästä iskuja ja oli vähän tokkurassa vielä, ettei pysty kertoa, että montako päivää on poissa tai harjoittelematta. Kova tälli tuli, että selviää varmaan huomenna ja ylihuomenna ja sitten mennään päivä kerrallaan ensi viikonloppuun kohti. Onko lisää kysymyksiä? Petrille kysyisin, että kun vastustaja painaa kovasti päälle ja hallitsee palloa, niin vastahyökkäyksiä on niin mahdollisuuksia, mutta niitä ei ole oikein kauhean hyvin tänä vuonna Hietalahdessa nähdä. Mistä se johtuu? Tänään oli, miksi sitä sanoin, että oli lähellä semmoisia hyviä vastahyökkäyksiä, muun muassa semmoisia pyry kaadettiin tai kaatu, mikä se oli, että niitä oli siinä. Mäkelällä oli muutama, mutta ilmeisesti kun ei ole tottunut juoksen ylös alas, niin jalat oli vähän poikki siinä, mutta niitä ihan samanlaisia paikkoja oli ja meillä tulee niitä peleissä. Nytkin oli niin kuin viittavaille, että olisi tullut muutama semmoinen. Vieraspeleissä on tullut enemmän ja mä yleensä näytän pelaajille klippejä siitä, minkälaisia meidän vastahyökkäykset on, niin kyllä niitä rupeaa olemaan jo kirjasto täynnä. Onko vielä kysymyksiä? Okei. Hyvä, kiitoksia teille ja tässä vaikenee vanha Hietalahti tällä kertaa ja katsotaan sitten tulevaisuutta.